Morjesta. Tässä ruveta polttopuuhommia tekemään ja sitä varten tarvitsi tuota laittaa muutama puu nuriten, niin tuolta pihan perältä noita isompia koivuja pötkölleen tuohon nurmikolle, niin mennäs katsoa tuonne talliin, millaisella kalustolla sekin homma onnistuu. No niin, tallin eessä ollaan ja aloitetaan tuosta pienimmästä linkkarista. Tuollainen 25-kuutioinen yhden käden saha jostain Tokmanilta, mistä liian ostettu. 25 kuutioa ja vajaa kilowattitehoa. On näppärä tommoseen karsimishommaan. Pystyy oksimaan puita tai sit jos latvoo korkeampaa puuta nosturin nokasta, niin puotella sieltä niitä oksia alas. On kätevä siihen. Sitten katsotaan seuraava isompi. Sitten olisi tommonen yleissaha, ollut mulla jo varmaan 15 vuotta. Partner 422, noin 40 kuutioa ja vajaa 2 kilowattia. Se on oikeastaan ollut sellainen, minkä voi heittää mihin hommaa tahansa. Halpa oli aikanaan hankkia ja ei tarvitse kauheasti varoa, kun ei sen kalliimpi saha ole. Että on sellainen keskipainoinen, ihan näppärä laite. Ja sitten isompaa. Sitten tulee uusi hankinta. Makita, vähän isompi saha. Ilman parempaa tietämystä väittäisin, että onko Makita näitä vanhoja Dolmarin sahoja. Saattaa olla tai sitten ei. 55 kuutio, vähän reilu. 3 kilowattia tehoa. Siinä on jo käyntiäänessäkin kuulee, että on vähän isompi saha. Ja, 13-tuumainen laippa siinäkin. 18-tuumainen on tuolla uusi laippa ja ketju noihin isompiin koivuihin, mitkä on jo läpimittaa melkein 80 senttiä, niin sinne ei vitti pikkulaipalla enää lähteä tussaamaan. Siinä olisi semmonen saa. Sitten mennään vielä isompaa. Sitten olisi tämä mun sahavalikoiman granddaddy, eli Jonseretsin raketti XF 110 kuutioa. Rakensin sen tuossa muutama vuosi sitten. Siinä on piikkijammun gian eli putki vähän muutettuna. Tän laitoin joku vapaavirtaus suodattimen ja laippa ja ketju on harvesterista ja toi hammas rupeaa olemaan jo miehekäs, että se haukkaa lastua aika komeasti ja ei meinaan puudu. Siitä voisin tommosen videopätkä, missä mä sitä muutaman kerran käyttänyt, niin laittaa tosta myöhemmin jakoon, mutta siinä on ihan kunnon kaksitahti moottoripyörän ääni jo, että se rumpsuttaa ja ihan millä narukäsillä tuota ei enää käyntiin nykästä, että se, siinä on kyllä potkuu jo jonkun verran ja naapureille pahoittelut, siitä lähtee ihan helvetisti meteliäkin, että on tosi kiva, ehkä vähän tollanen miesten lelu, mutta pitähän se olla, tosi hauska käyttää. Vähän vaan olla, saa olla varovainen, että se äkkiä sit potkaisee, jos se ei ole ihan hereillä. Ja ranteet lukossa, kun sitä käyttää. Semmonen laite. Sitten katsotaas kirvesvalikoimaa vielä, vaikka ei niitä tuossa puunkaatohommassa niin tarvi käyttääkään, mutta katsotaan millaisia semmosia löytyy. No niin, sitten on kirvespuolta. Tuosta löytyy varmaan joka äijältä löytyvät perusvehkeet, viskarsi, ihan yleiskirves, halkomakirves. Saatana huonossa kunnossa työkäytössä ollut vaan, ei ole tullut juuri katsottua. Terotusta vai? Vesuri on samaa luokkaa. Kätevä. Tietäjät tietää, mihinkä käytet. Monikäyttöön. Sitten löytyy kuorimishommaa, tuollainen Beanessin kuorimarauta. Hyvässä kunnossa vielä, ei ole ihan loppuun asti terotettu, kun niitä näkee, että se joskus on terotettu niin pitkälle, että tuo rupeaa tuo teräosa kapenee, mutta tää on hyvä stikissä vielä tämä. Sitten Pilneessi valikoimaa, ei varmaan ihan nuoremmat kaverit tiedä, mikä kirves on kyseessä, mutta piilukirves, Pilneessiläinen, hyvässä kunnossa sekin, ehkä terotusta vailla ja onkin. Mutta sitä käytetään hirsiseineen piiluomiseen. Se taito oli tarkoitus opetella, kun
jossain vaiheessa tota aikaa löytyisi, niin olisi sellainen mukava taito opetella, niin vehkeet olisi nyt siinä sitä varten. Ja sitten toi viimeisenä, niin aikanaan muutettiin tähän nykyiseen taloon, niin tuota nurmikon seasta löytyi tuollainen Hultsbrookin leima, näkyy vielä tuossa. Eli löytyi tuota terä tuota varsipoikki tuota nurmikon seasta. Mä pikkasen muokkasin sitä tuommoiseen vähän näyttävämpään muotoon ja löytyi tuota sopiva puukalikka. En tiedä, jotain eksoottista puuta, hiton painava. Tein siitä varren tuohon kirveeseen, niin siitä tuli ihan tuollainen pikkunätti kirves. Tosi teräväs kunnossa on tällä hetkellä. No nyt on vähän tuon varastossa ruostunut, mutta on terä. Siinä olisi kirvesvalikoima. Laitetaan sitten vähän lyhyttä videopätkää noista isommista sahoista, vähän miten ne käy. Niin saatte vähän osviittaa ja ääntä, miten ne kuulostaa. Koitetaan ensin makita. Pikkasen saisi varmaan seosruuvia kääntää tiukemmalle. Vähän tuntuisi ylärekisterissä olevan rikkaalla, kun ei ihan puhtaasti kierrä ylös. Kyllä siinä tehopiin saa. Koitetaan vielä sitä isompaa mörköä tuota. No niin, sitten on tää viimeinen raketti vielä tässä. Koitetaan miltä se kuulostaa. Unohtui äsken vielä mainita, että tosiaan kun rakensin, mä pikkasen porttasin sitä ja laskin kantaa. Nyt siinä on kärjetyn sytytys vielä laitettu. Mitään tota bensaprimeria siinä nyt ei vielä ole, että nytkin se on pari vuotta seissyt. Vielä se lähti tota starttipilotilla käyntiin. Tota, mitään ketjujarrujahan näissä vanhemmissa sahoissa ei ole, että vaatii vähän käyttäjältä tietämystä, että mitä niiden kanssa pelataan. Pikkasen sitä tuossa nyin käyntiä, kun eti lämpöiseksi sitä käyttöä, mutta isot sahat ne ottaa aikansa ennen kuin ne lämpenee. Niin. Ja nyt kun se on pari vuotta seissyt, niin se ei ihan puhtaasti käy, mutta koitetaan, niin näette vähän miten se rumpsuttaa. Sen verran lähtee käyntiääntä jo, että kuulosuojaus on ihan suositeltava. Hauska laite. Laitetaan se kesällä testiin tossa, tai keväämmällä. Näette vielä, että miten se syö lastua. Lastu lentää. Piti loppujorinat tulla pitämään tänne sisälle, kun rupesi ulkona jo vähän valo hiipumaan. Mutta ei mitään. Kiitoksia, jos jaksoit katsoa loppuun asti. Ja laittakaa peukkua ja kommentteja tulemaan, niin katsotaan, mitä uutta keksitään. Tuossa on suunnitteella kaikenlaista mielenkiintoista juttua, että kanavan kuvauksesta löytyy aika lailla, että mitä on ajatellut kuvattavan. Että pikkasen kedit lämpenee, niin päästään tuonne ulos enempi touhuumaan. Ei tällä erää kiitoksia, niin palataan uuden videon merkeissä. Moro!